Lasten juuret on tässä koulun pihassa. Tässä näin. Te tiedätte, mitä tarkoittaa puun juuret. Vaikka kuinka hieno puut mentiin, ne löi vähän siellä juuret täällä näin. Ja ne juuret keskustelee keskenään. Täällä on kauhean kommunikaatio, täällä on tunteita ja kaikkia. Lasten juuret on tässä koulun pihassa. Tässä näin. Tässä on heidän kasvuympäristö. Te imee kaiken sen, mitä ne on tässä kokeillut. Ne imee itseänsä koko elämän ajan ja kasvaa suureksi tämmöiseksi komeaksi männyksi. Sitä ei saa viedä pois. Se on heidän juurien kotipaikka. Se on heidän identiteettinsä kotipaikka. Ei pois.